kohta. Änti on tossa. Kaikki kuolleet tää sillan lähellä. Me tultiin tänne hautaamaan itse. Pitkä sillan kohan. Älkää restatko vaan, mä haluan syödä tän ruman illallisen loppuun. Kiitos. Tuolla on ryysen, äkkiä ressaa ryysen. Ei, etkö saa? Olen rauhas, et on tulehtunut. Että saa, mä haluan syödä rauhalta. Miks sun piti kertoakaan ikinä? Miks Liseri meni vessaa ryysen? Koska fuck the police. Reinforcements defeated. Oh yes. This bugger. Yes. Pull him to the nesting ground. Vittu idiot. Yes, Dr. Bacon, yes. Very yes, nice are button. You all noobs, you must pull him. Ah, tässä voi gatherää jotain. Joo, mä just gatherin taas. Siinä oli passion fruit. Yeah. Passion. Depeche mode. Noinkohan josta löydätte orihalkumia? Häh? Noinkohan josta löydätte orihalkumia? Mä oon sillan päässä. Onko? Täällä. Kato, sano sinne vaan. Fuck the police. Halo orihalkumia. Sillä on toisen puolen orihalkumia. Toi on mitri. Käytte hakee orihalkumia. Parempi revarkku koko tästä jutusta. Siis on. Must get. Toi on mitrille. Tässä on orika. Orihalkumia. Missä? Tossa. Tänään on kyllä mun mielestä. Oh shit, varakaa, että tässä on tuolla jankar. Ai mä oon jo ottanut. Tappakaa toi. Helvetti. Vaaras, susta ei oo mihinkään. Aka mulla oikeet pikki. Mikä pikki tää pitää mennä? Orikalkumi. Orikalkumi pikki. Alossa. No harmi, et mulla oli tuo. Vitusti expo. Jaa, sikkaa nää expo. Toi ei oo edenny yhtään. Ja meidän ongelma. Eikö oo tässä onhan? Ei mä tiedä, mä oon vaan töistä. Mä vaan pelaan tätä. Tässä hommaa eksotikke. Mulla on kaikki eksotikke. Vieläkään tiedä, mitä mä haluun. Siis... kaikilla on ihan hyvä, jos mä tekisin tuon grenadin, koska se tulee koko ajan vulnerabilityitä stackkää koko ajan. Se tekee todella hyvin lämää. Mut se on niin perseestä, kun täytyy koko ajan tähdätä tuolla sun hiirellä. Kun siinä ei auta jätäkkiin. Ja jos on sellainen bossi, jos pitää juosta koko ajan, niin se on vaan sitä, joo. Mä en tykkää yhtään sitä vittu, että... tai se on musta vähän tyhmää. Se niinku näiden stattien monimuotoisuus on vähän huono asia. Esimerkiksi toi just toi condition damage juttu, kun jos mä haluan vaihtaa buildin, niin mä joudun käytännössä korvaa koko mun seti. Se on niin outoa. Et kuitenkin sit ne on ottanut tollasen condition damagen erilleen kaikesta muusta. Jep. Ja healing power. Healing siis, mä ymmärrän. Healing mä ymmärrän, mut condition damage pois powerista, niin se on vähän... Niin, se olisi. Vois olla sellaista... Vähän niinku lolissa se silleen, että niinku ottaa vaan joku prosa sun powerista ja ottaa se toimis. Mistä ollaan tyyppi? Kaikki hakkaa nyt tota saatana isoa. Onko täällä ei oo niitä tyyppiä missään? Mä ei tossa karkka. Niin. Kuitenkin tää... Ja varma. Tossa on yksi. Tää on Reef Rider. Tää on sillan. Se on sitten vähän rapeas mukaan. Se on yksi, kun täytyy hakemaan. Ei tossa puu. Sit kun tää yksi pieni on tapettu. Niin sit sen jälkeen alkaa tulla niitä helvetin isoja, jotka pitää tappaa kahteen kertaan. Ei ku, heti kun tää pieni kuolee, niin toi koko vitun baari tehty. Tää kuolee, tää niin se kauan. Menee nolla. Miten tää kestää näin paljon? Tai se on kokonaan raidi hakkaamassa. Se on pahempi kuin muu. Veteraan mieti sitä. Ei se mennyt täyttä. Ei. Huijat. Tuotaan sit noit EG. Ei, no niin nyt niitä. No niin nyt niitä tuli tää. Vastamme. Ai vittu. Mhm. Tässä peli, siis näissäkin... Mä säälin niitä ihmisiä, jotka on melee. Niinhän. Ai niin joo, ei oo kukaan joka on melee. Kaikki joilla on melee, niin niillä on jonkinlainen range. Ja kaikki on siirtynyt sit meleestä vittu rangeliksi. Niin kun ei kestä olla melees, kun ne aina rapetaan.
ei tässä on niinku mitään järkeä, että ollaan tässä pelissä niinku missään vaiheessa olla melee. Kyllä mä ainakin bosseihin teen paljon enemmän lemmon. Joo, no, sä et saa niitä kiinni. PvP:ssä on järkeä. No PvP:ssä on järkeä. Mm. Siinä kun tiedät, että raiskaa sut vittu hetkessä ja mesmerit raiskaa sut hetkessä. Jeppä. Mesmeri on kyllä aika usein vaan. Sekin riippuu. Ne pystyy pelaamaan sitä vitun melee-spekki. Se on aika hauska. Kun ne voi pelaa sitä. Ne tekee PvP sillä aika vitusti kanssa. No, koska niillä on niin paljon rangediskuja siellä melee-spekillä. Mitä sitä niin. PvP-tik pelaa? Niillä on pääasiassa se, että ne saa itsensä niin nopea sun lähelle. Sekin auttaa niitä. Mä pystyt rikkailla, se on ihan vitusti. Sun kikkeli on punainen. Tää on ihan hauskaa, että voi vaihtaa kaikki noi skillit nosta ja tekee joku buildin, mut sit jos sulle ei oo noit talentteja laitettu niihin, se on ihan turhaa. Jep. Ja kun jää tuol spekkiin, jumalauta. Miks sä sillä on puhunut, et noi talentitkin vois vaihtaa on the fly? Siihen tulee item, jonka sä voit ostaa gemmeillä. Jee. Saa mulle joku miljoona gemmiä siellä. Hattu, jos on se itemi-efekti. Paljon sulla on niitä? Sen nimi on painittelu hattu. Mulla on nää 5600 jäljellä, kun mä ostin bankslotusta. For team rest. Mulla ei ole yhtään bankslotuja ostettu. Mulla on 2. Oli 1 varmaan. Paljon semmon maksaa? 2 ostettu. Skemeen. 600. Golden. Mitä? Ai golden. 6 gold. 6 goldia. Jos sä haluat laskea näillä reiteillä. Kun nykyään yhden goldin maksaa 100. Se on hyvä 2000 gemiä. Niinku jossain kaupas maksaa 30 euroa. Jep. Niis just. Ja sit joku Anttila ja ketkäliä myy niitä. Joo, mistä laiskaa paska. Eli 6 goldia on 20 euroa. Mitä? Ei. Nyt meni väärin. Nyt meni väärin. Meni pikkusen kyllä joo. Miks tätä ei voi ressa? Mä tiedän, se vaan kuusi. Se kuoli kokonaisuuteen, se sielu viety. No jotain sellaisia, kun se yrität vittu ressata siellä, niin se heittää yhden stackin siihen ja sitten se lopettaa. Joo, se on se bugi, jossa on väärässä kohtaa, jos on jotenkin obstructed. Tai kaverit pomppii täällä. Yrittää löytää reittiä kotiin. Joo, toi teleporttasi heti, kun se ressas. Hops. Tästä vielä eteenpäin. Se on jotenkin niinku sellainen... Ei pääs tonne. Jotenkin. Mut täältä pääsee. Mulla on ainakin reissataan, että heti kun mut reissataan, niin mä äkkiä bärrän rollaan johonkin suuntaan. Niin, joo, sama. Kuka nyt ei tiiä sitä. Eiköhän kaikki tee. Mennään vähän taistelemaan, se on hauskempaa, kun pomppii tuon seiniin pitkin. Hyppiks jotain seiniin pitkin? Joo. Me päätetään. Ollaan urhein vaan tapettu tää. Meillä oli jon karkoja, me metsästettiin. Kusel käyminen on paljon hauskempaa kuin vittukään tappaminen VRB. Siin sentään näkee kulli. Alko tulee misleä nyt yhtäkkiä. Ai saatana! Back. Jos melkein pystyy hyppää. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä? Nothing at all. Me ollaan vähän edetty tästä näin. No. Aina kohta niinku... Kohta 2/3 tehty. Aina niinku tävään. Eikä toi Fiery Greatsword. Aina niinku tävään. Laitan autojätäkin päälle ja sit vaan... Sit kun... Toi katoo toi tosta... Mä vittu lataa tää mun tyyppi. Mä hiilaan itteni. Vittu tää on omituisessa asennossa. Luki, tää tulee sulle... Notre Dame kellon soittaa. Vittu. Mulla jäi se vitu itte hiili päälle. Mulla ei näy mitään, sä vaan seisot tossa. Mulla on se itte hiili päällä. Ja mä hiilan itteni. Mä oon vittu ne Notre Dame kellon soittaa print screen. Vittu. Mm. Kun saan. Mä oon vaan heilunen tänne.
Aika ihan mahtava tää tuli miekka. Se on paras. Onks se 25 täkki on enhanced? Joo. Jää. Liisteri vaan katsosta. This is so much fun. Kyllä. Toivotaan, et palkinto on sen arvon. Toivottavasti. Kolmattaa kaivamme. Toivossa saa hyvä elää. Elässä on hyvä toivo. Ne ois voinu mieluummin tehdä silleen, että niinku... Jos ne tekee tällaisia eventtejä, niin mieluummin silleen, että on vähemmän... Niinku vähemmän... kamaa, mut paljon niinku isompia ja... Miinimpiä ja... Isompia näitä paskoja. Please don't just auto attack, use some CC. Bitch, please, I just stand in the corner and do nothing. I don't even auto attack. Ei jaksa. Ei jaksa saada käy. Mä vaan oon tässä. Alkaa sormiin sattu. Mä vaan painoin yhden kerran ykköstä ja syön leipää tässä vaan. Mä painan tabiin. Mä painan tabiin ja sit niinku R-ää. Ja sit mä auto attack. Ja sit jos se on kuollut, painan taas tabiin ja syön samalla tässä. Tää lagaa hienosti. Kun tää ampuu pistoisia, tietääks kun se laittaa käden, se ojentaa käden tuon eteenpäin, sit se ampuu. Joskus se lagaa silleen, että siinä puk, se lagaa silleen, että se ojentaa käden, sit se vaan tälleen. Puh! Helvetti, mulla on... Se... Mitä vittuu? Mulla on tää expabaari ihan täynnä. Tää sanoo, että mulla on vaan 67 tonnia kautta 250 tonnia expaa, vaikka tää expabaari on ihan täynnä. Mä en selvästikään ammu tällä hetkellä ketään, kun mä en jaksa liikuttaa kameraa. Oo, mä sain tää keltaista. Heavy armori, paskaa. Minkälainen, onks se parempi kuin mun? Aata hetki, mä laitan kiltu. Tuli kakiltaan, tuli tollanen. Ei ole. Fireworks doing crawl. Harren, en logo. Se peli on erittäin vaikea pelaa yhdellä kerran. Pitää vaan panna ykköstä yhden kerran. Yes. Se puunkin hakkaaminen oli hauskempaa. Joo, mä ajattelin, että se on varmaan niinku jännittävämpää, mitä sieltä saa. Niin sieltä tulee tulla semmonen pussi. Onks tyhjä arpa vai mikä se on? Nyt tää eventti on kyllä vähän tyhjä arpa. On se joo, kyllä. Kaverit, hei. Se on pitkitetty turhaa näitä asioita. Tää on pitkitetty ihan liikaa. Tässä kun läpii champion, se on totally worthit. Tai sitten ei. Very good. Tarja Blatterhassars. Hei nyt oikeesti. Miks tässä on tehty näin vitun pitkä? Defeat all reinforcements. Tällä sitten jälkeen additional reinforcements. Stand in the line, stand in the line, stand in the line. Jos se tulee uudestaan, niin mä tekee uudet neljä leipä. Oo, mä sain viis stressiä yhdellä tuolla potionilla. Paljonko sain niinku 6 tonnia expaa tälle box. Oh shit, varakaa facehookereita. Aaaaaah! Tää on joku tönnä. Täällä on ihan hyvä olla. Täällä ylhäällä, mä katon vaan tätä taistelua. Tonne on tullu uudet mo-